Täällä näin. Siinä on näköjään menossa tuommoinen pikkuinen mylläs juttu. No niin. Täällä on aamuinen ruokahetki. Kolme karvasta ystävää. Black Murchan ja Snow White and the Bitch. Se on siellä syömässä. Onks kipprattari erkkiä näkynyt? Onks kaktuksen Jouni maisemissa? Onko Himalajan Pertti täällä jossain? Kuulun ehkä, missä minä olen. Perkele! Kuka se siellä? Kaukaktuksen Mauri, kun se sieltä tuli. Kaukaktuksen Mauri. Mitä jätkä? Kaukaktuksen Mauri ilmestyi maisemmin kesken kaiken. Sehän on maanantai. Joo, tässä on MM-kisoissa mennyt. Tullut seurattua niitä nyt tiivisti. Melkeinpä on joka ottelun kahtonut. Mulla on se sportpaketti, niin minä en ihan kaikki pelit. Tietenkin Antero selostuksella minä en katso minkään vitu. Mikä vitu saikkonen kaikkonen se nyt onkaan siellä. Muuten selostaa sillä tuolla ilmaiskanavilla. Minä yleensä tykkään seurata kaikkia niitä pelejä, niin ei sinne mitään. Laine on. Ei sitä voi muuta sanoa kuin että on. On ja on. Ei sen tarvitse, kun hän antoi aina kiekko Patrikille, niin Patrik leippui kiekon häkkiä. Se on hyvin yksinkertaista. Nuorilla miehillä on semmoinen taito, niin mikä siinä. Media vaan kun jää tässä raahaa, kun tuntuvat myllyttämään nyt niin paljon sitä, mutta kyllähän tuo tuntuu nyt aika rauhallisesti silti se ottava. Mutta media hehkuttaa, kun se hehkuttaa sitten niin kuin silloin Kralundin ilmaveivi, mutta onhan nyt Laine ihan eri, että sitä nyt aiheestakin, että onhan se nyt oikeasti, sehän on hyvää. Jotta semmoista, mitä ei ole suomalaisessa vielä ollut, että saa sitä puhua, mutta media vettää ehkä eikä hituusen vielä yli se, että ei tässä vaiheessa voi vielä, kun muuten niin maailmanmestaruudesta on ruvettu puhumaan ennen kisoja, niin ei voi vielä semmoista puhua, koska tämmönen turnas, niin kun se kuitenkin on sitten se tärkein peli niin kuin Tami sanoi, niin voita oikeat pelit. Ja niinhän se männy, että se tärkein peli on sitten se ensimmäinen pudotuspeli ja se ei tarvi kuin yksi huono päivä, vaikka maalivahdella, niin se kisat loppuu siihen. Viime vuonna vähän hörppäs sitä. Kuka sillä on viime vuonna nyt maailman? Rantako se on ollut, vaan kuka siellä on. Niin se on siinä Jaakeri Veo. Jaakeri kieti monahan aikaisella ja aika pienestä kulmasta vetäjäsin, niin sieltä se reunasta se yksi hörppy tuli, niin se riitti sitten. Ja ne on niin pienestä kiinni, että ei voi tässä vaiheessa vielä sanoa mitään. Ja tänään vasta tullaan niin sanotusti ensimmäinen kovempi peli ja todellinen mittarihan on Kanada sitten vasta, että siellä ruvettaa sitten kahtomaan sitä touhua. Mutta Laine tekee tänne, minäpä ennustan. 1+1 tehot ja Parkko tekee kansa 1+1. Jokinen tekee 0+2. Tiukka peli tullut, Suomi voittaa sen pelin tänne. 4-3. Näin minä tämmösen ennustuksen alla tälle pelille. Ripari pampi. Pam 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 pa. Chapada pada pappa. On aika marssia. Chipade pada pam pa. La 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 la. Chai da da dai dai dai. Chai di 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 di. Chipade pade pam pam. Cha cha da da la la. Chapada pada pappa. Hei nasse koira. Nasse koira.